Se on tämä tässä, pysäytä. No tuskin tää homma sun kampaukseen kaatuu. Ei se kaadu mihinkään. Niin kauan kun sä pysyt täällä autossa piilossa. Äiti on Taikan kanssa. Sillä on ollut vähän känkkäränkkä päivä. Kummalla? Mitäs se Rovaniemellä? Ei satu vaan liikkuu kulmilla. Mä en oikein pitänyt siitä tavasta, miten me erottiin. No en mäkään. Tuli sanottu aika pahasti. Mä ansaitsin sen. Etkä ansainnut. Eihän sillä lailla puhuta ihmiselle, jota rakastaa. Ai säkö edelleen? Minkä sitä tunteelle voi? No ei mitään. Tulkaa takaisin Helsinkiin. Laitetaan se homma toimimaan. En mä voi roudaa Taikaa edestakas, jos ei sit kuitenkaan toimi. Pakkohan meidän on edes yrittää. Mä voin elää sen kanssa, että sulla on tunteita Sergeitä kohtaan. Mutta en mä voi elää ilman sua. Tanot, hoidetaanko sulle ja Taikalle lentoliput? En mä tiedä. Sun työ on siellä. No ei oo enää. Sä saat sen takasta jonkun paremman. Taikallekin on varmasti laadukkaampaa hoitoa tarjolla Helsingissä. No on se hoito täälläkin ihan hyvää. Mut mikä tärkeintä, Taikan isä on siellä. Haukuttelit sä mua tosissas Sergeillä takaisin. Ilmeisesti. Mä oon pahoillani, että tässä kävi näin. Ei sun tarvii. Kun sanot vaan, että tuut takas. Niin, että sä kestäisit sen, että Sergei olisi. Mä kestän ihan mitä vaan. Miksi sä käyt aikuisen ihmisen? Tarkoitus oli edetä asia kerrallaan. Tulit sä tänne vaan vakoilemaan mua. Sulla ei riitä pokkaa kohdata kasvokkain. No sullahan sitä pokkaa riittää. Se ei kun selkänsä kääntää, niin viet muuta lapsen. Nyt aikaa edelleen sun lapsi. Ja mä kuolin huolissani siitä, että miltä susta tuntuisi, jos mä palaan takas Helsinkiin nähdä Sergeitä. Mut tehän oottekin iloisesti istunut 12 tuntia autossa yhdessä. Mä voin luvata sulle, että siitä touhusta oli ilo kaukana. Todellakin. Me halutaan vasta takas Helsinkiin. Tai siis mä kyllä haluan vaan Taikan. No tytöllä on oikeus isää. Pikkusen vaikea faijailla tuolta toiselta puolta Suomeen. Niin sun täytyy jatkossa tehdä. Minä ja Taika pysytään täällä. Millä mä saisin sun mielessä muutettua?
No et millään. Taikan on parempi olla täällä ja niin myös mun. Mitä tuohon voi enää sanoa? Te saitte hyvästeltyä. Joo, sovittiin, että soitellaan. Sä saat koska vaan tulla tapaamaan Taikaa. Mä sanoin tytölle, että synttäreillä sit nähdään. Tavataan sitten. Ajelkaa varovasti. Pidähän huoli meidän tyttäristä. Koittakaa nyt pärjätä täällä sitten. Ja jos jotain tarvii, niin Mä ilmoitan. Heippa.